Rahikkala Ponssalta terve. Siinä olisi Buffalo, heti vapaa kone. Melko paljon vuoden sisään laitettu. Katsotaan tarkemmin, että mitäs kaikkea siihen on tehty. Pitäisi olla turvallinen ostos seuraavallekin ostajalle. 18 kone, vuosimallia ja tunnit on 15 400. Se on niinku semmonen Buffalon sisäänajotunnit. Nyt aletaan vasta niinku töihin näillä vehkeillä. Tästähän tämä saa. Niinku monesti käytetyt koneet eivät ole tulleet aina pesun kautta, niin kuin ei tämäkään. Eturenkaat, onhan niissä jo kulumaa, mutta siis ihan niin kunnossa olevat renkaat. -75 offsetilla, eli leviämpi kone. Etuteli on tasapainoteli. Onpahan kuskille vähän tasaisempi kyytikin sitten sitä myötä, väittävät. Järiä, keskinivel ja sylinterirunkolukko, mikä on tietenkin mieluinen homma. Kuormaaja on K100, eli se järiämpi kuormaajamalli. Manuaalirasvauksella. Ja M+, eli letkut on jatkeen sisällä piilossa. Kahamari on alta vuoden ikäinen HSP 36 kahamari. Tälle kuormaajalle niin varmaan niin ei ollenkaan liian iso kahamari, että ennemminkin semmonen hyvin sopusuhtainen tuon kokoiselle kuormaajalle. Eli kuormaajahan on kyllä rouvi, jos on K100, niin se nostelee kyllä kummasti tukkia kyytiin. Takarungon mitat on pitempi takarunko, eli 3300 ja pitempi takarungon jatke. 175 takarungon jatke. Tällä pystyy ajamaan hyvästi 2 nippua. Takateli oli vuosi sitten laitettu, sinne on uusi tassauspyörästö ja takatelit on laakeroitu. Että siellä on kyllä takatelin puolestakin mennään kummasti viiä tavaraa lanssiin. Kuormatilan koko on se 5,24, eli se on tuo 2750 kuormatila ja sitten siihen levikkeet päälle. Niin siitä tulee 5,24 yhteensä. Hyti alle laitettiin vuosi sitten, tai tuossa kesällä, kun toimitettiin edelliselle asiakkaalle, jossa se ei ollut siis pitkään, ei tullut siksi, etteikö se toimisi, vaan loppu savotat, niin tuli takaisin myyntiin. Niin laitettiin tuonne hyti alle niin tuo ajohydrauliikka, eli ajopumppu, ajomoottori, ne eivät ollut rikki, vaan ne vaihdettiin niin etukäteen. Ja samalla laitettiin myös tuo kytkilevy. Senkin puolesta ei tarvi hättäillä. Hytistä kone on ihan kunnossa. Minivivut tietysti, Opti 7 tietokone ja ihan perussiisti hytti. Mutta harvinaista herkkua, Buffalo suoraan varastosta kohtuullisilla tunneilla, täysin kunnossa oleva kone. Mä epäilen, että tämä tästä saattaa uuden omistajan löytää piakkoinkin. Joten ei muuta kuin konekaupoille, jos tämmöiselle on tarvista. Kiitoksia. Palataan. Moi.